palveluiden ostamiseen, niin miten Heikki ja Elina, te suhtaudutte tähän summaan? Onko se paljon tai vähän maallikon näkökulmasta? Minulla ei ollut tästä mitään tietoa eikä ajatusta, mitä se voisi olla, joten tämä on nyt sitten hyvä ensimmäinen tieto, missä mennään. Aivan. Tämä on ihan aliarvio sitä summasta, mikä niin kuin yritysten, lääkeyritysten tai muiden teknologiayritysten ja lääkärien välillä liikkuu. Että jos mä nyt oikein olen näitä lukenut näitä lukuja, niin se käsittää vain ihan tietyn tyyppiset toiminnat. Että esimerkiksi koko markkinointikulut, niin ne ei ole tässä mukana. Että noin sinänsä se summa on vähän niin kuin vaikea sanoa, mitä se edustaa. Että esimerkiksi tutkimukseen ja tuotekehittelyyn, niin lääketiedotus ry ilmoittaa, että heidän jäsenjärjestössä käyttää 220 miljoonaa, joka olisi 10-kertainen. Ja siinä ei ole markkinointikuluja. Eli tässä on vain tietty osuus tästä yritysten ja lääkäreiden välisestä rahaliikenteestä. Mm. Niin, tässä on siis se 27 miljoonaa on nyt se kokonaisluku. Se ei ole ihan 100-prosenttinen, koska tämä perustuu vähän arvioihin, jotka me annettiin silloin 31.5. ulos etukäteen keräämien tietojen perusteella. Ja nythän ne raportit on siellä katsottavissa, mistä sitten voi itse koota, jos haluaa, niin tämän kokonaissumman. Mutta kyllä tämä käsittää kaiken sen yhteistyön, joka tämän raportoinnin piiriin kuuluu. Ja siihen kuuluu kaikki lääkeyritysten ja terveydenhuollon ammattilaisten välinen yhteistyö ja yritysten ja terveydenhuollon organisaatioiden välinen yhteistyö. Totta on, että siinä ei ole markkinointikuluja sinällään, että esimerkiksi yritykset, kun mainostaa reseptilääkkeitä ammattilehdissä, niin esimerkiksi tämmöiset kulut siitä toki puuttuvat, mutta kyllä se niin kuin antaa sen kokonaisluvun siitä, että miten yritykset on ammattilaisten kanssa tekemässä. Miksi on hyvä, että tällaisia lukuja tuodaan julki? No, aivan ehdottoman välttämätöntä siinä mielessä, että koska me lähdemme siitä, että kaiken sen yhteistyön, mitä lääkäri ja toisaalta lääketeollisuus tekee, niin se on paras olla avointa ja eettisesti kestävää. Nyt on sillä lailla, että ei näitä lääkkeitä, joita meillä tällä hetkellä käytössä on, ei niitä voi kehittää ilman, että lääketeollisuus ja lääkärit tekevät yhteistyötä. Ja koko lääketeollisuuskin käytännössä Suomeenkin on syntynyt lääkäreiden aktiivisen panoksen seurauksena, esimerkiksi Orionin perustajana on ollut arkkiatri Ylppö ja niin edelleen, koska Suomessa ei ollut lääkkeitä, niitä ei ollut saatavilla, lähdettiin siitä, että jotain täytyy tehdä. Eli tämän lääketeollisuuden ja lääkäreiden tämänkaltainen yhteistyö on välttämätöntä, jotta viime kädessä me saamme kliiniseen käyttöön uusia lääkkeitä. No koska tämä on välttämätöntä, niin sitten on tärkeää, että ne reunaehdot, joilla se tehdään, on eettisesti kestävät. Ei tule vääriä sidoksia. Ja silloin on avoimuus taas tärkeää. Ja tämä on yksi osa sitä avoimuutta. Kyllä joo. Mä sanoisin, että meillä on ollut lääketeollisuus ry:ssä markkinointiin liittyvät eettiset ohjeet jo vuodesta 1959. Ja niitä on kehitetty koko ajan vuosien myötä. Et meillä on yli 50 vuoden kokemus siitä, että miten lääkemarkkinointia säännellään. Ja kaikki kanssakäyminen on tosiaan perustuu näihin sääntöihin ja tietenkin lainsäädäntöön sitten sen lisäksi. Mutta tavallaan mun mielestä mä en tiedä mitään muuta toimialaa, jossa niin kuin yrityksen ja asiakkaiden välinen kanssakäyminen olisi niin säännelty. Tämä kaikki, mitä mun kumppani sanoo, on ihan totta, mutta ne ei oikeastaan liity toisiinsa. Eli siis nyt nämä luvut, mitkä tämä 27 miljoonaa, niin se pääasiassa koostuu lääkärille annetuista matka-avustuksista, kokousavustuksista, kokousten koulutuksen järjestämiseen liittyvistä summista ja niin edespäin. Ja tällä ei ole niin kuin suoraan lääkekehityksen kanssa mitään tekemistä. Ja tästä puuttuu niin kuin näistä luvuista, joissa niin kuin avoimuutta erityisesti kaivattaisiin, niin on tutkimukseen, tuotekehittelyyn, tiedon kehittämiseen, tiedon omistamiseen liittyvät asiat. Et niillähän on niinku omat sääntönsä ja omat niinku käytäntöönsä muotoutumassa paremmaksi, mutta ne ei liity niinku tähän kysymykseen. Mikä tässä minusta on hyvää on se, että se on niinku nostaa nyt esille sen kysymyksen tiedosta ja tiedon avoimuudesta ja mikä niinku on tämmöistä salakähmästä ja mikä on niinku julkisesti nähtävää. Mielestäni tämä keskustelu, joka tästä on
tai oikeastaan tämä on niin kuin peräisin Yhdysvalloista ajattelu, niin se on nyt ollut tosi tervetullutta ja se ehkä poikii sitten myös niin kuin jatkossa vähän niin kuin enempikin tähän tälle kysymykselle liittyviä asioita. Mutta se mikä tämä myöskin niin kuin mun mielestä, tai minä kun mä katson niitä lukuja, mitä se mulle kertoo ja mikä myös tämä niin kuin häpeellistä meidän julkiselle rahoitukselle on se, että miksi ihmeessä meidän julkisissa viroissa olevien lääkäreiden täytyy turvautua lääketeollisuuden apuun tai yleensä yritysten apuun kouluttautuakseen tai järjestääkseen oppimateriaalia tai muuta vastaavaa. Minusta se on häpeällistä, mutta se ei ole tietenkään sitten lääkäreiden vika eikä se ole yritysten vika, vaan kyllä se on niin kuin tämän meidän julkisen sektorin, joka on aina ollut kitsas jakamaan rahoja. Ja nyt entisestään, jos me ajatellaan meidän tutkimusrahoitusta, niin sehän meni alas näin. Mikä siinä on se suurin ongelma sitten? No sehän on selvää, että yrityksillä on, eivät he tätä tee niin kuin päämääränään kansanterveyden tai terveyden parantaminen. Se on heillä niin kuin yksi motiivi, mutta kyllä tärkein motiivi yrityksillä on, että heidän tuotteensa menestyy. Tuotteet menestyy, jolle ei, kansanterveyden parantaminen on hassu juttu. Ei, ajatko loppuun. Eli siis se, että se on tärkeää, että yrityksen tuotteet näkyy hyvässä valossa. Et ei kukaan yritys halua sellaista koulutusta järjestää, jos heidän tuotteesta todetaan, että ei tästä mitään ole arvoa. Eli kyllä siis se tieto valikoituu, mitä esitetään. Myöskin se aiheet valikoituu. Että se koulutus, sitä niin kuin yritysten tuella järjestää tai minkä yritykset antaa, niin se valikoituu sen tyyppisiin kysymyksiin, missä on myytävä tuote. No nyt annetaan lääkärille. No onhan se nyt. No ensinnäkin täytyy lähteä siitä, että totta on, että on aika ihmeellistä, että yleensä jos on huippuasiantuntija, niin työnantaja kouluttaa ja pitää huolen siitä, että hänen ammattitaitonsa pysyy korkealla tasolla. Meidän lääkäreiden kohdalla käytännössä 1/3 meidän koulutukseen tulevasta rahasta on työnantajalta, 1/3 tältä asiantuntijalta lääkäriltä hänen omasta taskustaan. Ja 1/3 on sitten sillä viisi, että se on ollut sillä viisi, että lääketeollisuus on tukenut sitä koulutukseen pääsyä. No sitten jos joku lääketehdas sattuu tekemään lääkkeitä vaikka verenpainetta varten, niin on aika selvää, että se haluaa näiden lääkäreiden, joita se sitten haluaa tukea tässä koulutus toiminnassa, niin menevän sellaiseen kokoukseen, jossa puhutaan verenpaineen hoidosta, eikä esimerkiksi sellaiseen, missä puhutaan, että mikä on esimerkiksi psykiatristen lääkehoitojen tämänhetkinen tilanne. Että tietenkin se ohjaa sen sinne. Mutta sitten taas tämä, kuinka nämä lääkärit tänne koulutukseen valikoituvat, niin pääsääntöisesti se on niin, että tämä lääketehdas antaa tälle työpaikalle mahdollisuus ilmoittaa, että heillä on antaa teille koulutukseen tämän verran rahaa. Ja se on se työpaikan ylilääkäri, joka sitten katsoo, kenen työtehtäviin parhaiten tämänkaltainen koulutus sopii. Ja myös koulutustilaisuuksien järjestämisen suhteen, jotta ne voi akkreditoida tällaiseksi hyväksyttäväksi koulutuksiksi esimerkiksi osana erikoistumista, niin niiden täytyy olla määrätyn tasoisia ja hyväksytty ulkopuolisella taholla. Joten ei tämä nyt ihan sitten sellaista pelkkää myynnin edistämistä voi olla. Ja sitten kyllä minun täytyy sanoa, että lääkärit on sen verran korkeasti koulutettuja, että kyllä he osaa sitten hyvän koulutuksen ja turhan koulutuksen tai hyvän koulutuksen ja selkeän markkinainformaation toisistaan erottaa. Mä haluaisin tuoda tähän keskusteluun sen, että lääkeyritykset on niitä, jotka kehittää lääkkeitä, ihan niin kuin Elinäkin on sanonut. Mä ihmettelen sitä, että miksi lääkeyritys ei voisi olla sen tiedon lähteenä. Sehän tuntee, siellähän tunnetaan parhaiten se kulloinenkin valmiste. Ja miksi se on niin hankalaa ajatella, että sieltä tulisi validia tietoa terveydenhuollon ammattilaisille. Ja sen lisäksi, että tarvitaan sitä keskustelua ammattilaisten ja lääkeyritysten välillä, jotta saadaan tietoa siitä, miten valmisteet toimivat. Niitähän voidaan sitten jatkokehittää lääkehoitoja. Tiedetään, mille potilasryhmille ne parhaiten sopii. Löytyykö potilasryhmiä, joille ne ei sovi? Löytyykö uusia lisäindikaatioita, uusia käyttöalueita? Tavallaan tarvitaan se keskustelu sinne potilaspintaan ja terveydenhuollon ammattilaiset on niitä, joita tarvitaan. Yritykset ei myöskään voi palkata kaikkia terveydenhuollon ammattilaisia omiin riviinsä, vaan tarvitaan asiantuntemusta ulkopuolella. Me käydään pienellä katkolla, jatketaan keskustelua, puhutaan näistä mahdollisista eturistiriitatilanteista, joita voi syntyä.